Ei tää voi olla näin vaikea. No, ainakin mä näytän hyvältä. That's it. Mä oon siis Fisse ja haluaisin kertoa teille tästä siitä, niin kuin, mitä ajatuksia mulla on itsellä ollut sen koko jutun kanssa ja se, että miten se on niin kuin, mennyt. Vähän avata tällaisia ennakkoluuloja, mitä nyt ihmisillä mullakin oli. Sanoit väärin ymmärryksiä niin kuin siitä, että mistä nyt on niin kuin kyse. Vastaus otsikon kysymykseen, helppoa rahaa ei. Mä aloitin silloin ihan puhtaasti niin kuin rahan takia. Mulla ei ollut niin kuin mitään käsitystäkään siitä, niin kuin mitä mä teen tai mitä mä olen tekemässä. Aikuisviihdealalla niin mulla ei ollut niin kuin mitään kokemusta, ei siis mistään. Mä en oikeastaan tiennyt yhtään, että mitä mä oon, niin kuin, lähden tekemään. Tarkoitus oli niin kuin se, että mä tarvin rahaa. Luulin, että mä saan helppoa rahaa. Mä totesin, että mä en saa helppoa rahaa. Niin, siis mä tiesin etukäteen, että se on justiin sitä niin kuin aikuisviihde sisältöä, mistä sitten joko ihmiset maksaa tai ei maksa. Että itse saa määrittää sen, niin kuin, että onko sun sivu maksullinen vai eikö se ole ja mitä se maksaa. Ja se, mikä mulla ensimmäinen ongelma varmaan oli, niin kuin, mä en oikein sinut itteni kanssa. Itsestä vähän joutuu niin kuin antamaan siinä, sanotaan, että enemmän kuin normaalisti. Sä käytännössä niin kuin paljastat kaiken sun niin kuin asiakkaille. Mä en pidä itteni niin kuin riittävän hyvänä. Mä koen jotenkin, niin kuin, että mä oon ulkonäöllisesti tai jotenkin muuten niin kuin puutteellinen. Eli siis, että miksi kukaan nyt haluaisi tilata mun kanavaa ja näin poispäin. Mä en osaa keskustella ihmisten kanssa silleen pehmeästi. Mä yleensä sanon kaiken, mitä mä ajattelen, ajattelematta, mitä mä sanon. Mut tietysti niin kun, tää on eräänlaista asiakaspalvelutyötä. Pitää niin kun, ylläpitää sellaista iloista ja positiivista energiaa. Ei saa vetää itteensä liikaa asioita. Et mä oon kuvitellut, että mä en riitä. Onneksi oikeastaan mikään näistä ei ole pitänyt paikkaansa. Sen lisäksi tuossa aloittaessa ongelma oli ehkä suurin oli se, että mulla ei ollut mitään hajua, että mitenkä tällaista markkinoidaan. Mä olin kyllä käyttänyt TikTokia, mä olin käyttänyt Instagramia, mä olin käyttänyt Facebookia ja mä en ollut tajunnut sitä, että kuinka paljon sitä pitää käyttää markkinoidakseen ylipäätään mitään. Eli siis toisin sanottuna aloittaessa oli ongelma oli se, että siis toi markkinointi. Eli siis en mä tiennyt, mitä mä teen. Mä vaan rupesin linkkailemaan mun OnlyFans-linkkiä joka paikkaan, kun mihin mahdollista. Olettaen sillä, että ihmiset nyt menee sinne ja sitten vähän niin kuin sillä ehkä puoliväkisin niin kuin tyrkyttämällä, että minkä, tilatkaa. Ei sellainen toimi. Ei toimi. Älä yritä. Mä tein niitä virheitä, niin kuin esimerkiksi toi Twitterin kanssa seurasin sitten muita näitä sisällön tekijöitä ja yritin niin kuin katsoa, että okei, no mitä nämä tekee. Tuli sellainen niin kuin, siis hirveä, mä lähdin julkaisemaan sellaisia niin kuin rohkeita kuvia, jakamaan sitä linkkiä siellä sitä kautta ja miten tämä niin kuin homma toimii. Niin ensinnäkin se, että mä jo yllätyin silloin aloittaessa siitä niin kuin tuntimäärästä, että mitä mulla menee pelkästään siihen, että mä saan yhdelle tilille 2 video päivässä. Sanotaan, että mä käytin varmaan 5-8 tuntia päivässä niin kuin pelkästään siihen, että mulla oli puhelin kädessä, mä plarasin tälleen ja tein jotain, mistä ei ole mitään hyötyä. Mulla oli aluksi oli hirveän hankala ylipäätään niin kuin kuvata videoita itsestäni ja julkaista niitä. Mitähän vittua mä nyt olin taas? Ja se nimenomaan, kun se vaatii sellaista energisyyttä niin kuin itseltä, että se, että jos sä oot yhtään väsynyt tai sua ei kiinnosta, tai niin kuin, asenne on muutenkin sellainen, että ei tänään, niin ei se tuu mitään. Sitä yksinkertaisesti ei niin kuin, tuu yhtään mitään, että kun se oma naama veetuttaa kyllä muutenkin. Jos mulla ei ole sisältöä valmiina, niin mä koitan tehdä jostakin niin kuin vanhoista julkaisusta niin kuin tehdä uusia. Aikaisemmin mä yritin niin kuin väkisin koko ajan olla tekemässä jotain. Mä velin itteni aika loppuun sille. Näin lyhykäisyydessään, niin mä markkinoin mun OnlyFansia niin kuin pääasiassa sillä, niin kuin, että mä teen TikTokin sisältöä. Ja sitten päästään loppuviimeen tähän, niin kuin, tähän aiheeseen. Eli siis kuinka helppoa rahaa se on.
Niin kuin sanoin aikaisemmin, ei se ole. Itse sisällön tekemisestä OnlyFansia mä tykkään. Se on niin kuin helppoa. Se on jo ollut jo jotenkin niin kuin, vähän niin kuin jopa terapeuttista niin kuin itselleen. Uskaltaa niin kuin luottaa siihen niin kuin omaan tekemiseensä. Eli siis tos mun asiakkaat on ollut hirveän niin kuin ihania. Välillä vähän rivoja. Ei ole mitään negatiivista kommentointia. Ei ole tullut. Eikä mitään sellaista niin kuin painostusta mihinkään suuntaan. Mä teen sinne sisältöä sellaista, mitä mä haluan. Ja mitä mä niinku itse tykkään tehdä. Ehdotuksia otan tietysti aina vastaan, että minkälaista niinku halutaan, mutta miksi mä haluan niinku sanaa koko ajan? En mä tietenkään anna sitä mun kontenttia ilmatteeksi. Ei kenenkään mun mielestä ei kannattaisi, ei tarttisi, koska siinä on tosi paljon sellaisia, mitä on joutunut itse niinku sen asian eteen ponnistelemaan. Ja sitten tulee niinku asiakkaat tulee niinku sanomaan, että ne ei niinku haluaisi maksaa siitä. Et ne haluaa nähdä enemmän, mutta ne ei halua maksaa siitä. Kyllä itsellä ainakin tulee sanoa, että no mitä helvettiä, kun mulle tulee välillä sellaisia viestejä, että saisinko mä maistiaisia. Et sä kaupastakaan saa maistiaisia, paitsi joskus. Mä en tee kontenttia ilmoitteeksi, koska silloin muuten siellä katoaa se idea siitä, että kun mä yritän siellä tehdä rahaa, mä yritän pärjätä elämässä. Sillä tämä maailma nyt valitettavasti vaan pyörii, että rahaa on saatava ja sitä on laskuihin mentävä ja jos jotakin jää, niin jippii. Mä tykkään niinku tehdä sitä sisältöä ihmisille, jotka tietää, että mistä ne maksaa, miksi ne maksaa. Ne pitää siitä, ne haluaa maksaa siitä, se on niinku se juttu. Niin tällaiset asiakkaat motivoi jatkamaan, totta kai. Ja sitten, että vaikka toi markkinointi on rankkaa, se vie paljon aikaa, mutta niinku se, että motivoi. Ne, jotka luulee, että tää OnlyFans on helppoa rahaa, niin ei ole. Ei sellaista olekaan kuin helppo. Mä en muista, että onko mä ensimmäistäkään video julkaissut ikinä, missä mä puhuisin niin kuin ääniin, omalla äänelläni. Tämmöstäkin pitää kokeilla. Mun mielestä tää oli aivan järkyttävää tehdä tätäkin videoa. Mä en osaa puhua itsekseni, mä istun täällä meidän saunassa. Että mikään asia ei häirittisi mua. Välillä niinku... Seuraakaa, jos haluatte. Älkääkää seuraakaa, jos ette halua. Ette haluatte. Ette nyt halua te. Te tiedätte, mitä tehdä. Ehkä teen jatkossa näitä lisää. Sommoro.